Ja sieltä lähtee Ernev. Tuorein jaloin Ernev lähtee vetämään, mutta häneltä vedetään jalat alta. Tilanne jatkuu, koska Ymi-Davala tulee palloon mukaan. Ja siitä tulee, ja Mansis tekee tässä ottelussa kultaisen maalin. Ilhan Mansis, Hakan Sykyrin tilalle tullut nuori mies, painaa pallon maaliin ja Turkki jatkaa välieriin. Şenol Güneş on suuri sankari, valmentajasankari ja legenda. Tämän jälkeen Turkki tekee omaa jalkapallohistoriaansa. Ensimmäisen kerran se oli vuonna 1954 maailmanmestaruuskisoissa mukana. Silloin se ei päässyt alkusarjaa pidemmälle. Nyt se on raivannut tiensä jo välieriin. Ymi-Davala lähettää keskityksen ja siihen tulee Mansis ja hänen ohjauksensa menee kierteisenä Toni Silvan ohi. Nyt saa Senegal maistaa sitä lääkettä, jota tarjosi Ruotsille 16. päivä kesäkuuta ja pallo uppoaa vastustamattomasti maaliin. Se mikä Hakan Sykyriltä ei onnistunut, onnistuu Mansisilta ja Turkki jatkaa.